Tässä on nyt lukuisia koeammuntoja suoritettu ja finaaliin ovat päässeet jo kerran kärvähtänyt lintu, viime vuoden meriteellä ratsastanut koira sekä joku vitu tonttulakkipäinen elukka, jonka muodosta en tiedä. Ja nyt katsotaan, että miten he lentävät. Ainakin ensimmäisestä tuli aikamoista pientä silavaa ja katsotaan mitä seuraavalle tapahtuu. Ja näin! Päivän pohjat! Mutta... Kuka löytää? Viimeisenä meillä on tänään laikka! Ainakin pää on löytynyt. Laikkalle tilataan ambulanssi. Hän näyttäisi vielä hengittävän. Päätän raporttini tähän. Hauskaa uutta vuotta kaikille.